solmiat täällä. Moro YouTube! Tää video on erityisesti Sony TV:lle, kun se teki sen video, että lapsuuden hauskat leikit. Ja mä oon nyt vieläkin sellainen 11-vuotias. Että mä nyt näytän sille yhden leikin, jonka nimi on tämä vesi-ilmapallo Command. Ensiksikin mä jätän tän kameran näin, että ihailkaa maisemia. Oho. Niin mä nyt tuolla valmiita. Mä tekin tällaisen vesi-ilmavallon. Se kannattaa olla sellaisia pikkusia, jossa ei oo paljon vettä. Sillä ne ei silloin räjähä kovin helposti. Ja sitten seuraava. Heitän se tonne katolle. Moi! Tuonne noin. Ja katsotaan selviääks. Ja kyllähän se selvisi. Se on nyt vaan tuossa noin. Toivottavasti te näette, että mä heitän sen. Ja tuo mun kaveri Joonas. Toiselta nimeltä se on Joonas Gamer, joka ei tee enää YouTube-videota. Se on poistanut sen kanavan. Joonas! Tehdäänkö nyt silleen, että me heitään ne tonne katolle, kun tuollahan ei pompi paljon. Me nyt koetaan olla mahdollisimman... Tehdään näitä kommandoja. Tuollainen. Tuonne katolle. Se meni toiselle puolelle, Joonas. Mulla meni toiselle puolelle vaan. Sori tämä juttu, mitä tässä nyt näkyy, mä kuvaan puhelimella. Kun mulla ei oo mitään muuta juttua millä kuvata. Oota. Oi! Oi! Mun kammado selvis! No mullakin. Kattokaa! Siinä se on! Mun pallokammado selvis. Seuraavana me tehdään tälle kommandolle sellainen haaste, me hypätään sen päälle. No teest. Joo. Siinä, nyt kun se näyttää olevansa, niin... Ei! Ja se pomahti. Ei. Joo, se pomahti. Tuo oli Ilmapallo Commando 1 ja moikka moi!